Herranjestas, missä me ollaan? Siis tää on... Joku muutti mut näiden pallojen kanssa vissiin. Me oltiin viime vuonna Baltikilla. Tää on vissiin Silja Eurooppa, ei kai tässä auta. Lähdetään menee. Hyvää kuumia. Asian ytimessä pidetään hauskaa, se on tän illan motto. Me ollaan rakkaudenlaivassa, eli rakastellaan. Eli eletään hetkessä. Näin. Mikä on hyvä. Elli. Kuule Elli, onko tää sun ensimmäinen kuumi? Haloo kuumarit. Ei oo, itse asiassa mehän oltiin 2 vuotta sitten ekan kerran ja silloin oli niin mieletön meininki, että me haluttiin tulla uudestaan. No Elli, oot sä havainnut tuossa meidän Guumaa ja porukassa tän rakkauden ja lämmön? Ihan niin kuin, miten se väreilee ilmassa? No hei haloo, totta kai on. Siis tää on en mä pysty käsittämään. Tää on vaan tää yhteenkuuluvuuden tunne ja niin kun näkee, että jengi on hyvällä fiiliksellä bailaamassa. Silmät, korvat ja vatsa taputa. Pää, olkapää, pepput, polvet, korvat. Pää, olkapää, pepput, polvet, korvat. Silmät, korvat ja vatsa taputa. Pää, olkapää, pepput, polvet, korvat. This is the 4th time that we are in Guum. Me and my friend that is shy but is coming now. Yes. Yeah. Okay. And this is okay. This time we are kind of happy, but we are really liking this, and we have to come. Italian people come to Guum every time. It's gonna be the best party ever. I love you. All day, all night, all day. When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, all day, all night, all day, all night, all night. Viva la fiesta, viva la noche, viva los DJs. What the fuck? Johnny. Whole naked, everybody. I didn't know that. Really? Yeah. When it happens?
in 2 hours after your gig. Okay, so now I think it's -15 or something. So you'll go naked? Yeah. Okay, I naked. want to see that really. Oh, will you come with us fully naked? Yeah, but not naked. Not naked. No, because I'm from Barcelona, Spain. You know, the cold is killing me. So I prefer just to see the thing, but not to get involved, because then my balls are like this. You know? Sä oot siis boom-neitsyt. Mä oon neitsyt, boom-neitsyt. Aiot sä viuhahtaa? Kyllä mä ajattelin. Vaikutuksen kanssa tuo kannella oli -35! Kiitoksia! Pitää lähteä kokemaan. Ensimmäistä kertaa yleensä kuumilla, mutta nyt heti superkättelyssä piti ottaa. Piti päästä näkemään pidemmän kaavan kautta, mitä tää sirkus on. Vaat sait kuumin tähdeksi. En ehkä tähdeksi, mutta hohkaavimmaksi persoonaksi. Nyt mä menin ihan jäähän, kun voi kuvata. Onko elämä ilman kuumia? Ei. Hyvää iltaa. Iltaa. Miten sulla kuule matka mennyt? Erittäin hyvin tää kämppis. Laivakämppis meidän ihan yhteydellä, mutta ei mitään hätää. Mulla on hyvä fiilis. Ei mitään, minä oon humalassa, minä jaksan kyllä. Super, kun minä saa olla hyvä. Mites muuten tää eilinen ilta?
Voittajat on yhteis, Stadika kiitoksista, Repelle liitos. Ei oo douppi päällä, ei oo jazze täällä. Mä oon öissä töissä, ei missään mymmäleissä. Vähän jäissä, pienistä häissä. Tosi ihkut bileet. Noniin. Terveisiä kaikille kuumilaisille. Ei se riitä, että on mukavaa. Sen täytyy olla paljon parempaa. Sen täytyy olla rakkautta. Se täytyy olla unelmia. Nautiskellaan. Napuloa ja mansikkaa. Siitä ei voi alittaa. Siitä ei voi alittaa. Siitä ei voi tietää. Siitä ei voi tietää. Siinä on suurin piirtein vuosi, kun viimeksi oli buumilla. Buumi! Mä tuul kylmästä lähtimään. Aion kuva vielä sua lempimään. Ja vaikka on kaukana siellä, kuule, me tavataan vielä. Mä oon omistettu mun spesiaalille, jonka mä tapasin buumilla vuosi sitten, okei? Sä oot lämmin. Mä en asut viime vuonna itse asiassa ensimmäisen kerran täällä Kuumilla ja olit aivan loistava. Mikä sut sai tulemaan tänne uudestaan? Tämä sama loistavuus sai nyt taas. Kyllä rakastelkaamme tänä iltana. Tunnelma on ihan huipussa ja kaikki on kavereita keskenään ja tutustuu uusiin ihmisiin. Miten teillä menee? Meillä menee ihan kivasti. Pikkuhiljaa, niin kuin tiedät, me laitettiin uuni 200 kossupalkkaseen ja nyt ollaan tässä näin. Huudetaan, että Petri! Hyvät kuumristelijat, onko teillä pakkoa? Missä mä oon? Mä oon kännissä, missä sä oot? Ja lumpassuja kaljaa, Petri köytyy. Me nostetaan kaljaa. Sanoisin kere kaana, pistilainat kiinni, pistilainat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin, me reivattiin. Löytyykö täältä mahdollisesti Kuumilta vaimomatskuun? Varmasti monta täksi illaksi. Varmasti on puolelle käyttöön. No siis tämähän on ihan mahtavaa. Tää oli kuten tässä aiemminkin jo hehkutettu, niin aamupoikien ensimmäinen kuumristeily ikinä. Toivottavasti ei viimeinen, toivottavasti päästään useamminkin esiintyä, mutta siis ollut hieno kokemus ja meillähän oli ihan törkeä hauska. Nyt me ollaan huudettu vähän älyttömiä rivauksia. Niin. Hauskaa täällä on ollut ja kyllä täytyy sanoa, että kun Kuumi, kaikki tää, sanotaan, että se maine, kaikki nämä tarinat mitä on Kuumista kuullut, niin pitivät paikkaansa vähän enemmänkin. Kuumi on mennyt? Aivan fantastisesti. Mulla on aina niin kiva tulla tänne näin. Täällä on niin uskomatonta jengiä aina ja siis tää on jotain ihan ainutkertaista. No mikä on keikkojen lisäksi parasta Kuumissa? No kaikki nuo hassut asusteet, mitä ne on noilla tuolla käytävillä. No jos Kisu pukeutuisi johonkin asuun, niin millaisen asuun Kisu pukeutuisi? No varmaan sellaisen Hello Kitty asuun. Ystäväksi haikua!
Kannattaa tulla muuten Kuumille, se on muuten helvetin hienoa rysteily. Tätä hanuria passaakin esitellä. Tää on superkuuma, aivan normaalia. Mä en oikeastaan lähde täältä mihinkään, mä tajan jäädä tänne. Mä menen tänne piiloon, tällä kertaa mä en joudu pesuun. Näin,